Terve vaan kaikille. Siinä on kuva surnukönkäästä. Ja niin kuin tästä video-otsikoistakin voi jotain päätellä, niin tämä video koskee surnupekkaa, eli Pekka Tervaniemi nimestä henkilöä. Ja mä oon kuvannut muutamia videoita tuonne YouTuben puolelle tuon Pekan tilasta, aina kun siellä on käynyt tuolla Inarilla, niin on tullut ainakin useasti käytyä tuo Pekan tilalla ja aika paljon aina saan kyselyitä siitä, että tiedänkö miten Pekka voi ja onko hän hengissä ja näin poispäin. Ja mun täytyy sanoa tähän, että mä en ole ikinä tavannut Pekkaa, harmi kyllä. Oon tavannut ihmisiä, jotka Pekan tuntee hyvin ja kuullut heiltä sitten jotain tarinoita Pekasta. Mutta nyt mä oon saanut tietooni tässä muutamia päiviä sitten, että Pekka olisi 16.8. menehtynyt. Eli hän on nyt siirtynyt ajastiäisyyteen ja siinä on sellainen ehkä nykyään erilaisen elämän elänyt ihminen. Et se on jotenkin niinku kiehtova se, että hän on elänyt tuolla erämaassa Vätsärissä sen koko elämän, missä siis tämä hänen kotitilansakin sijaitsee. Ja se on varmaan kyllä hyvin luonnonläheisen, karun, mutta taas varmaan niinku tosi rikkaan ja vapaan elämän kyllä niinku elää. Ja se paikka herättää kyllä kunnioitusta, kun sinne menee, ja ehkä hetken voi miettiä sitä, kun siellä on, että miltä se elämä sielläpä oikeasti olisi maistunut ja minkälaisia haasteita siellä mahdollisesti on ollut. Ja on varmaan ollut paljon myös tiukkoja paikkojakin siellä ihan, että siellä varmaan, tai siellä on petoja ja sitten lähimpää kauppaa on pitkä matka ja ei ole palvelut lähellä. Mutta ne, joita kiinnostaa tämä Pekan elämä ja tämä tarina, niin mä suosittelen ehdottomasti katsomaan sellaisen dokumentin kuin Pieni rakkaustarina. Löytyy todennäköisesti Yle Areenasta ja ainakin on löytynyt hyvin pitkään jo YouTuben puolelta. Niin siinä saa ehkä vähän käsitystä, minkälaista se elämä on siellä mahdollisesti ollut. Mielestäni se on kuvattu joskus 2008-2010, ajoittu ehkä suunnilleen niille ajoille se, milloin se dokumentti on kuvattu. Lisäksi tuosta Pekasta on tehty jo ennen tätä dokumenttia tällainen kirja, jonka on kirjoittanut tällainen valokuvaaja kuin Seppo Lammi. Siinä on tosi paljon kuvia, mutta on myös paljon tekstiä. Ja sen kirjan nimi on Zurnut, Pekan ja Inkan elämänpiiri. Jos aihe kiinnostaa vielä syvällisemmin, niin kannattaa myös lukea se kirja. Mä itse olen lainannut sen kirjastosta ja siinä on kans mun mielestä tosi mielenkiintoisia juttuja, hienoja kuvia tuolta erämaasta ja tarinoita sitten niinku sattumuksista ja tapahtumista. Ja kyllä toi jotenkin niinku itseä kiehtoo toi seutu ja sit tavallaan myös se, että länsimaalaisessa yhteiskunnassa niin tollainen elämä olisi vieläkin ihan täysin mahdollista ja olisi jollain tavalla ehkä mielenkiintoista myös sitä sellaistakin joskus kokeilla ja katsoa, että minkälaista se elämä tuolla erämaassa oikeasti olisi. Mutta tässä oli tällainen lyhyt video tuosta Pekasta ja näin se elämä vaan menee välillä. Se on ensi kertaa.